Tää on kanssa maitokauppa, tän kanssa mennään kirjaan, tän kanssa mennään. Tän kanssa oltiin Kemissä, oltiin tämän kanssa ja... Oh yeah! Mikäs tuo on? Tässä on kysymys siitä, että parin vuoden päästä voitte ottaa Helsingistä, Helsingistä voitte ottaa parin vuoden päästä, jos oikein ihmiset äänestää eurovaaleissa yöjunan ja päästä Berliiniin. Voit ottaa Helsingistä yöjunaan ja herätä Berliinistä. Kysymys on Rail Baltica hankkeesta, eli Tallinnasta Varsovaan raideyhteys Liettua ja Latvian läpi. Ja se yhdistää Tallinnasta Helsinkiin tunnelin kautta, miten me saadaan rahti ja ihmiset renkaita raiteille tämän kautta. Tää on selvetin hyvä juttu. Mä oon ite vihreät eurovaaliehdokkaana ja tässä on vähän erilainen mainos. Tää on Vaneri Touko, joka kulkee joka paikassa. Ei, mutta tää on kato semmonen juttu, joka herättää huomioon. No kyllä näin. Eikä mä käytä rahaa roskaamiseen, ei mun mitään lippulappusia yhtään. Ei jaksa. Mä otan Vaneri Touko tässä mukana. Tai sulla ei ollut mitään, tiiäksä, lappu, että Jesus is coming. Ei. Sitten mulla oli pakko tulla katsomaan hitaasti, kun jos sä käännät, niin kysy, mihin olet menossa tänään? Oletko menossa taivassa? Ei tänään. Ei, pois ne minusta, ne minusta. Joo. Tää on ihan vihreät politiikkaa. Joo. Päivän jätkeä sulle. Yes, samoin teille. Moikka. Hienoa. Harva, mitä basisti meina joskus? No. Se kävi ostamassa jostain Onks tää vitsi? Joo, lelukaupasta jotain kuuvaatteita tai jotain. Sitten miksi sä meitä on? Meidän kerran kuussa näitä keikkoja. Niin. Kai sekin näin voi tehdä. Mä en oo kyllä stand-up-koomikko, mutta tärkein on se, että heittää jotain ilmaa.